Hirvee. Tuli tilattua tuotteita tuolta Tasty Amerisa sivustolta. Joten eiköhän aukasta pukettia ja katsotaan, mitäs Amerikkaa siellä on. Lähetyslista. Sieltä ensimmäisenä ihan on pistetty vielä minirip pussiin. Täällä on Tasty ja Must Sola. Seuraava pussukka. Mrgu Sumber. Tää pitäis olla kurkun makusta juotavaa. Sitten täällä on Bank Energy Rauberry Plasti. Sitten täällä on Jarritos Tamarindi. Pang Sampagne. Jarritos Pine Apple. Mikä näitä saa sopimaan, kun tässä on pöydällä vähän kaiken näköistä tuotetta nyt. Jarritos Mexican Sola. Ben's House Sream Sota. Ben's House Slowty Lemonade. Ja sitten täällä on Leninade. Tuo kuulosti niin mielenkiintoiselta. Leninade. Seuraavata. Jarritos Manko. Jarritos Guano. Hamburg Fritz Nikola.
täällä onkin 6 tölkkiä viimeisessä. Tastu julmust sola. Jylmystiä. Tastu silli sola. Bar pine äpple. Tastu strawberry sola. Dr pepper tark perry. Ja sitten viimeisenä tastu bananas sola. Noin, semmoset pienet juominkin sieltä tuli. Eiköhän näillä janon saa lähtemään. Joo, eikö se nyt ole tyhjä? Joo. Noin, mutta jo tämän paketin aukaisu ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi, tekiväs sen höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.